Guru, sä et ole vielä virallinen jäsen, mutta me tarvitaan sun apua pimeän maan naamion tuomiseksi. Hajaho. Tehtäväsi on tuhota hyrrakopteri tankkauksen aikana. Kiva kuulla, että se sopii. Hyrrakopterin sensori tosin pystyy aistimaan kuukivesi. Niin sä taisit viimeksi jäädä ansaan. Mene lähelle, että sut huomataan, ja karkaa sitten kauemmas. Sun pitää ohjata vartijat sitä kohti ja hypätä pois ennen kuin se aistii sut. Kun ohjaat pari vartia sitä kohti, se hajoaa! Tähtää tuohon kaivosmieheen ja hyppää pois kolmionäppäimellä! Mahtavaa, Guru! Vielä pari tuollaista iskua, niin hyrrakopteri on historiaa! Se vetelee viimeisiään! Ohjaa vielä yksi vartija sitä kohti! Pitäkää naamiota tarkkaan silmällä. Se tarttuu varmasti syöttiin. Meillä on ongelma. Karmelita löysi viimein paikalle. Pahuus! Emme voi keskeyttää operaatiota. Meidän pitää vain vältellä häntä. Selvä. Suoritan välttelyn. Älä pelleile ja etsi sitä naamiota. Se on lähellä. Mä tunnen sen. Huomata. Mä tulen, mestari! Näetkö sä sitä? Onko naamio siellä? Sly, näetkö sä mitään? Mä en erota täältä. Siirryn lähemmäksi. Cooper, arvasin, että olet täällä. Carmelita, sulla on jotain kasvoillasi. Tyttöjen ulkonäöllä ei saa pilailla. Sietäisit saada selkääsi! No se ei ole ihanaa. Bentley, mä tarvin vähän apua. Mitä jos ampuisit Carmelargaan pari unitikkaa? Sitten irrotamme naamion. Tikat alkavat tehota! Tai eivät! Mun tikkojen kemikaalit taitavat tehostaa naamion vaikutusta ja tekevät hänestä isomman! Wow! Sä et puhunut palturia! Hänestä tulee valtava! Suunnatkaa äkkiä rekkaan! Meidän pitää kasvattaa välimatkaa häneen!
Hän saattaa kutistua ajan mittaan. Aika pysähtyä ja hoitaa oikea ongelma. Repiä pimeän maan naamio irti ja ehkä hän palautuu siksi karmeliitaksi, jota me rakastamme. Rakasta yksinäsi! Okei, unohda, mutta naamio pitää irrottaa. Meidän pitää päästä tuonne ylös. Sä oot kiipiä ja oot varmasti aina halunnut hänen lähelleen. Lähemmäksi ei voi päästäkään kuin kiipeämään kengän nauhoja. Ei hullumpi idea. Kyllä on! Hullu! Onko parempaa? Niin! Mutta me tarvitaan jättirobottia! Sori, meidän pitää kokeilla kengän nauhoja. Varo! Karmelitan joukot ovat tulossa! Aa, sulla kävi tuuri! Naamion jokainen puoli on näköjään kiinni yhdellä koukulla. Jos sä roikat niistä, hän hutkaisee sut pois ja koukku irtoaa! Karmeliitta makasi ääneti, tajuttomana, avuttomana aavikolla. Herrasmiehinä me vahdittiin häntä läpi koko yön. Hänen kameransa osoittautui kivaksi viihdykkeeksi, ja me otettiin kuvia, jotta hän ei palaisi kotiin tyhjin käsin. Aamu koitti, ja maisema avautui eteemme. Se oli kaunis, tyhjänä kaivosmiehistä, jotka olivat kaivautuneet tähän pyhään paikkaan. Se hetki särkyi, kun Karmeliita tuli tajuihinsa ja me päätettiin ottaa ritolat. Paitsi tällä kertaa jokin oli toisin. Ensimmäistä kertaa Cooperin koplan historian aikana kokomme kasvoi, eikä kopla olisi enää ikinä entisensä.